Hallin hinta muodostuu monista eri tekijöistä, joista tärkeimpiä ovat hallin sijainti, tilan koko sekä mahdolliset erikoisvaatimukset. Laskurin avulla näet heti, miten nämä tekijät vaikuttavat hallin hintaan, mikä mahdollistaa tehokkaan liiketoiminnan suunnittelun. Ootko koskaan pohtinut, että mitä uudet hallitilat maksavat pääkaupunkiseudulla? Tällä videolla esittelemme sivustoltamme löytyvän kätevän laskurin, joka antaa helposti suuntaa antavan arvion. Siirrytään seuraavaksi laskurin käyttöön. Ensimmäisessä vaiheessa valitaan hallin sijainti. On luonnollista, että tilan hinta nousee, mitä lähemmäksi keskustaa siirrytään. Valitaanpa tässä esimerkissä hallitila, joka sijaitsee hieman Kehä kolmosen pohjoispuolella. Seuraavassa vaiheessa valitaan tilan koko. Neliöhinta kasvaa luonnollisesti hallitilan koon pienentyessä, sillä sekä pienemmissä että suuremmissa tiloissa tarvitaan samoja teknisiä ratkaisuja, kuten ilmanvaihtoa ja nosto-ovia. Lopuksi valitaan, rakennetaanko halli omalle vai vuokratontille. Tämän jälkeen laskuri antaa suuntaa antavan arvion hallitilan neliöhinnasta. Tiedämme, että markkinoilta löytyy myös varustelutasoltaan ja energiatehokkuudeltaan vaatimattomia halleja, mikä voi tehdä eri toimittajien hintojen vertailusta haastavaa. Laskurissamme voit mallintaa Jusaconin hallien vakiovarusteiden vaikutusta neliöhintaan, jotta tilojen vertailu olisi helpompaa. Voit myös tutustua laskurista löytyvään artikkeliin, joka kuvaa tarkemmin, mistä hallien hinta muodostuu. Me Jusaconilla uskomme avoimuuteen ja haluamme tarjota sinulle välittömästi suuntaa antavan arvion hallitilan hinnasta. Huomioithan kuitenkin, että laskurin antama hinta ei ole lopullinen. Saat kuitenkin hyvän lähtökohdan siitä, mitä toivomasi halli voi maksaa. Käy tilaamassa verkkosivuiltamme vapaiden hallitilojen hinnasto. Sen jälkeen me toteutamme unelmasi ja liiketoimintasi voi lähteä uuteen nousuun.